Hyvää päivää! Minä olen Limpo Laakso, olen tämän huikean animaation sivuosan esittäjä, sillä oho, ketäs kuuluisuuksia tuolta oikein koomisesti käveleekään tänne päin. Me olemme Pekka ja Pätkä. Pekka ja Pätkä, minähän olen teidän suuri idolinne. Mitä te täällä teette? Pihtehinen vieköön, koska sinä ja naapurin Arvi kerran aiotte katsoa kaikki meidän tekemämme 13 elokuvaa uuden vuoden aattona putkeen. Mekin tulimme katsomaan, miltä näyttää tehdä näitä nykyajan huikeita animaatioelokuvia. Oikein tänne paikan päälle tulimme me siis, pihtehinen vieköön. Aha, mutta minullapa on teille yllätys. Asiahan ei tietysti minulle kuulu, mutta oletko sinä järjestänyt huikean uuden vuoden ilotulituksen? Olen! Ja samalla haluan kiittää kaikkia ystäviäni, paitsi että vihamiehiäni myöskin, kuluneesta vuodesta ja toivottaa oikein hyvää uutta vuotta 2016. Mutta mennäänpä Pekka ja Pätkä katsomaan ilotulitusta vähän turvallisemman matkan päähän, sillä pian paukkuu. Joo, pihtehinen viekö. Asiahan ei tietysti minulle kuulu. Fiupu! Fiupiks! Fiupu! Iiip! Miupits! Piu! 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 Suutari! Piu! Pets! Puks! Puu!